voi tapahtua, jos syö liikaa ja juo liikaa ja käyttää kaikkea muuta kuin liikaa. Seuraavana voisi tulla lavalle toi kivesveto Kouko, joka laulaisi äiti mua saatana kutsuu, koska kaikki kirkot pitää polttaa, koska ne on turhia, mutta tää seuraava biisi on meidän Pertin sanoittama. Tää seuraava biisi on Pyhä päivä. Kaunis. Tuo on totta, mitä Kaari sanoi, että kirkko pitäisi polttaa ja hävittää kaikki noin satana. Papit pitäisi hävittää ja kaikki urut pitäisi hävittää helvettiin. Kaikki kirkkourut ja kaikki pitää hävittää satana helvettiin. Mutta muuta ei tule yhtään mitään, jos on kirkko jumalapalvelus. Siellä asetetaan turpa ja puhutaan satana raamatus, puhutaan turpaa vaan, mutta se Tapola on semmoinen Tapolan kyläyhteys, kun mä olin siellä Tapolassa, niin se Tapola on oikein paskapaikka, se täytyy hävittää ja polttaa, kun Tapolan kyläyhteys on. Ei muuta, jatkoilemaan.